Voi voi. Kohta räjähtää kaikki. No. Hiki pääsi ja taivaan. Myllypupiin sit vaan. Kyllä. Se on ihme, että se omistaja ei yritä jotenkin sapotoida meitä, meidän koptereja. Se on kuitenkin tonnin keikkaa aina, kun yksi kopteri tippuu. .9.6. Masku Kallen Goblin ensilento. Ei hirveästi kierroksia kyllä. Mene pehmeä tuntuna. Älä revittele turhia. Katsotaan pultit sun muut sitten, kun saat sehjänä alas. Tossa. Okei, niin se on ainakin sinne päin. Pyyklikki on kauhean tuntuna, se on pehmeä. Se Expo niin helvetti. Siinä 5.0 päivityksessä joku puhuu sitä, että siitä tulee tosi pehmonen. Tää on ihan hirveet touhut. Onhan turhan low RPM, se on 70. Joo. Nythän on muuten 80 vai 90 tämä. Joo, 80 vai? Eikö 90? Otaanko alas? Ota alas vaan. Ota alas, mä haen siiderin, mun räjähtää pää justi. Sama homma. Eiköhän siirrytä sauvakävelyyn. Happy owner.